mikrokuntopallotestit oli eilen Utissa ja siellä päyli eteen, päyli taakse ja molemmissa aika lähelle kaikkia kuin ennätystä, ihan muutamista senteistä jäi kiinni, että ihan hyvät ja lyönti ja heitto tutkaa ja niissä oli aika lähelle myös omia ennätyksiä. Tietysti olisi voinut lyönti olla vähän kovempi, ei päästy ihan 170 rajan yli, mutta ensi kerralla mennään. Ja näpytestissä se ei ole kauhean häävistynyt tähänkään mennessä, mutta 20 pistettä. Kohtalainen suoritus meikäläisen puukäsillä. No totta kai ne antaa niinku vähän semmoista suuntaa, että missä mennään. Että tänään oli juoksutestit äsken ja ei päästy niinku edellisistä tuloksista eteenpäin. Että aika samoja juostiin, että siinä mielessä vähän pettymys se, että harjoitukselle ei ole tullut vielä vastetta, mutta ehkä se oli sitten vaan tämän päivän kunto tämä. Ja tässä on onneksi vielä jonkun verran aikaa harjoitella ennen kauden alkuun, että saadaan vähän juoksunopeutta paremmaksi. No kyllä, nuo voimatestit edelliskerralla, olikohan nyt loppiaisena sitten. Niin silloin tuli kyllä huipputuloksia, että pääsin omia kaikkia aikoja ennätyksiä, että se hymyilytti kyllä erittäin paljon. No totta kai se on mukava päästä pelaamaan aina ja edellisestä pelistä alkaa itselläkin vierättää montakohan 6 viikkoa, kun sitä on jo vai peräti enemmän, en muistakaan, koska viimeksi on pelannut, että niin pitkä tauko, että se niinku tekee omansa ja mukavaa, että saadaan niinku 2 tosi kovaa joukkuetta vastaan ja päästään niinku mittaamaan, että missä me mennään tällä hetkellä meidän joukkueen kanssa, että tietysti jonkun verran on vielä kehitettävää senkin jälkeen ja kun päästään ulos, mutta nyt on hyvät mittarit vastassa. Leiriviikonloppuhan ei ole takana vielä. Tänään on perjantai. Miten jos mä haastattelen sua? No, meillä oli eilen torstaina kuntopallotestit. Aloitetaanko alusta?